Ja näin on Traktorpullin kausi edennyt sitten kauden viimeisen kilpailun tänne Kalajoelle, eli SM-finaalit kisataan tällä kanavalla iltakilpailu, joka lähtee liikkeelle kello 15, ja kun ilta pimenee, niin totta kai nähdään sitten tulta ja savua, joten mielenkiintoista kisaa tässä odotellaan, ja aika monessa luokassa vielä Suomen mestaruus on ratkaisematta, joten lähdetään seuraamaan päivän kisoja. Ja näin lähdetään sitten varmin 2,5 tonniselta kauden viimeistä SM-osakilpailua liikkeelle, ja sen tulee avaamaan polsuuroplanilla Jaakko Rönkkö, joka on vahvasti Suomen mestaruudessa kiinni, eli hyvin todennäköisesti tässä nähdään sitten tämän kauden Suomen mestari, nimittäin sen verran hienosti miehellä on kausi mennyt, jos tänään saadaan onnistumisia vetoja, niin silloin kaikki on hyviä, nämä lähtee Rönkköstä vauhdikkaasti liikkeelle, tullaan kovaa vauhtia ja mennään kyllä heittämällä tuonne päätyyn asti, voisin sanoa tästä kuvista ja pientä pompimista, siitä huolimatta tullaan tuonne 100 metriin ja full pulli. Rönkkö näyttää, että tänään halutaan taistella oikein kunnolla. Suomen mestaruus tänään täällä Kalajoellahan vedetään sitten 2 radalla, eli täällä vilskettä aika paljon riittää sitten kameroissa, koska 2 radalla tosin ei yhtä aikaa, mutta aina vuoron perään, niin siellä aina edestä hinataan, niin toiselta rata tulee, niin näin mennään. Ja Juha Reijonen sitten pikkulärpäkkeellä seuraavaksi vetovuoroon. Katsotaan mihin sitten Reijonen onnistuu lärpäkkeellä, näin päästään sieltä liikkeelle. Ja Roosa Reijonen on myös ollut pikkulärpäkkeen ohjaimissa ja taisipa sitten käydä Tuomo Nissinenkin yhdessä kisassa itsekin ajamassa. Nissisen konehan se vielä tällä hetkellä pikkulärpäke on, mutta tehtävästi siinä sitten Reijonet ovat siitä kauppojen koko ajan hieromassa. Ja näin mennään sinne reiluun 80 metriin menee sitten Juha Reijonen. Tällä vedolla 82-20 vedon mitta. Ihan hieno veto tulee siihenkin. Toiselle kierrokselle sitten siitä vaan ja näin sitten seuran liiderillä Arho Ulmanen vetovuoroon seuraavaksi. Ja todellakin kovaa tahtia pidetään. Pieni sateen uhka on iltaa ajatellen täällä Kalajoella ja sen takia pyritään sitten vetämään tänään aika ripeän tahtia, niin tässä näyttää menevänkin kun edelleen mehtii pois raata, kun jo seuraava tulee sitten Ralle vetovuoroon. Ja näin siinä Arho Ulmanen sitten omassa vetovuorossaan. Ja katsotaan sitten vedon mitta 55-73 on tuo vedon mitta. Ja vedon mitta 55-73. Ja vauhti vaan kiihtyy toisilla sitten Hermannin Ruohomäki. Näin sitten Ruohomäki omaan vetovuoroonsa. Ja Ruohomäkikin on jo kaikissa kisassa, missä mukana on ollut, niin on ollut vähintään palkintopalleja ja useamman niistä myös voittanutkin, mutta kaikkia ei ole kisallut, ei ihan pysty sillä tavalla haastamaan sitten näitä koneita, jotka on koko kauden olleet mukana. Mutta hienosti, että Ruohomäkikin tulee ja tässä oikeassa myös voittanut mestaruuden ja hienosti full pulliin vetää sinne Hermannin Ruohomäki Toitsilla. Toivotaan, että Hermanni sitten ensi kauden on kokonaan myös tässä luokassa mukana. Ja näin sitten Tapio Puikkonen Pikku-Liisalla vetovuoroon. Pikku-Liisa, joka muuten on myynnissä, eli jos joku on kiinnostunut, sitten vaan Puikkosen tapsaan yhteen Tapio, nyt hänelle riittää Pikku-Liisan osalta. Eli haluaa jo sitten keskittyä katsoja ja talkoolaisten rooliin ja viettää eläkepäiviä, ja näin siellä sitten Puikkonen lähtee Pikku-Liisalla liikkeelle. Tuleekin vahvasti, mennään yli puolenväli siinä ja nyt näyttää, että Pikku-Liisa on kyllä hyvässä vireessä ja näyttää, että ihan ostokelpainen kapistus siinä olisi. Näin mennään yli 80 metrin, lähestytään jo sitten siellä 90 metrin rajaa ja mennään täyteen vetoon eli full pullin. Näin siinä Puikkonenkin hienosti vetää täydenvedon eli full pullin. Erinomainen veto tulee siihen Tapio Puikkoselta Pikku-Liisalta ja tänään sitten myös voittotaistelussa mukana. Ja mikä se parempi, jos oma ura päättää sitten vaikka kisan voittoa tai ainakin palkintopallojen sijaan, kun seuraa sitten Mansikilla. Risto Uutinen on tulossa omaan vetovuoronsa. Näin sieltä pääsee sitten Ristokin liikkeelle Mansikilla. Mielenkiintoista nähdä, minkälainen sitten Mansikin ja Riston veto. Mennään siis startin 2,5 ensimmäistä kierrosta ja kautta päätöskilpailua täällä Kalajoella. Hienosti sieltä tullaan eteenpäin edelleen, 80 metriä lähestyy siinä ja näin mennään sitten jopa 90 metriä ja tullaanko siinä sitten täyteen veton asti. Nyt on mielenkiintoista nähdä mihin asti tuo veto menee, ei tarvitse ihan täyteen tulla 93-86 on vedon mitta, mutta hieno veto 93-86 Mansikki ja Risto ja sitten Midnight Oilers Sebastian Pekkarinen. Siellä Sebastiankin lähtee sitten hakemaan täyttä vetoa, joka mieheltä vielä puuttuu. Ei urallaan ole vielä sitä full pullia tullut. Olisiko nyt sitten kauden viimeisessä kilpailussa sen aika ja hienosti siellä mennään. Yli 40 metrin mennään sitten yli 50 metrin vauhti ainakin on hyvä ja se lupaa, että pitkälle voitaisiin mennä. Nyt kuitenkin pikkasen hidastussa 70 kohdalla, mutta edelleen matka jatkuu olla yli 80 metrin.
Ja sinne reiluun 80 metriin menee tämä veto. 82.03 on vedon mitta. Eli Pekkarinenkin näyttäytyy kyllä hyvin, saadaan toimia Pikkusettarilla sitten Jali Kuusela seuraavaksi vetovuoroon. Jali, joka tällä kaudella on myös erinomaisia vetoja vetänyt ja antanut jo myrskyvaroituksen sitten ensi kautta ajatellen, että vielä kun tuossa vähän säädellään, niin ensi kaudella ollaan sitten kovia tässä luokassa ja se jo tälläkin kaudella hienoja suorituksia on tullut. Taitaa olla ennen tätä kilpailua siellä 3. 4. sijoituksella, nyt ei mulla ikävä kyllä tässä listaa ole, mutta sieltä hienosti tulee sitten täysveto eli full pull ja on selvittänyt tiensä tuonne pull-offiin sitten. 3 kilpailijaa ensimmäisellä kierroksella käy vetämässä tuon täyden vedon. Ja vielä on sitten mahdollisuus muille toisella kierroksella. Ja näin mennään toiselle kierrokselle ja pikkulärpäkkiällä Juha Reijonen tulee avaamaan. Ensimmäisellä meni se reilu 82 metrinen. Nyt siihen pitäisi se 18 metriä laittaa lisää, niin sitten olisi täysveto. Ja näin lähtee Juha Reijonen sitten tämän kauden viimeiseen SM-vetonsa traktoripullingissa. Mihin asti se sitten riittää. Siellä mennään yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin. Mennään 90 ja mennäänkö täyteen vetoon? Kyllä siellä Reijonen näyttää, että toisella kierroksella mennään hienosti full pulliin ja jos taistelussa on mukana tiukka kisa tulee tähän kauden viimeiseen kilpailuun. Se oli jo 4. kilpailija, joka selvitti tiensä tuonne pull-offiin ja sitten vielä yhdellä mahdollisuus eli Sebastian Pekkarisen pitäisi nyt tehdä semmoinen, ei nyt pieni ihme, mutta kuitenkin semmoinen mitä mies aikaisemmin oli tehnyt, eli pitäisi pystyä vetämään täysveto, että selvittää tiensä tuonne pull-offiin. Näin lähtee sitä Pekkarin liikkeelle pientä pompimista aluksi, mutta sen jälkeen saa kyllä hienosti tasattua tuon vedon ja sen jälkeen mennään tasaisesti eteenpäin. Rata, joka on myös täällä erinomaisen hyvässä kunnossa, eli täällä ratamista on onnistuneet kyllä hyvin 2 rataa ja molemmat ovat ihan hyvässä kunnossa ja näyttää, että tässä 2,5 tunnissa tehdään hienoja vetoja. Kyllä Sebastian Pekkarinen taitaa vetää sitä full pullia, niin tekeekin, eli se on uran ensimmäinen full pull ja sitähän totta kai täytyy tuulettaa. Sebastian Pekkarinen kauden viimeisessä SM-osakilpailussa näyttää, että kyllä hänkin siihen pystyy ja varmasti mies on tyytyväinen tuohon ja niin kuin näkyy, niin kyllä siellä hienoja tuuletuksia yleisöllä on, kun yleisö antaa uploadit. Erinomainen suoritus ja näin lähdetään sitten pull-offiin katsomaan, että kuka vie voiton. Ja ensimmäisenä sitten Jaakko Rönkkö polsoi Ropalamilla omaan vetovuoronsa. Rönkkö, joka on jo lähes varma Suomen mestaruutta. Nyt tämä kisa vielä loppuu, mutta on vahvasti siinä mestaruudessa kiinni. Ja näin lähdetään sitten omaan pull-vetonsa ja vauhdikkaasti tullaan myös sieltäkin. Erinomaisen hyvää vauhtia. Sitten alkaa lavetissa tiukemmat säädöt tulla vastaan ja sinne se ei reiluun 70 metriin 75 on tuo vedon mitta. Ja vielä on sitten muutama kilpailija heistä Tapio Puikkonen sitten. Onko tämä Tapio Puikkosen päätöskilpailu sitten omalla traktorpullin urallaan? Näin mies ainakin on sanonut, että jos saa koneen myytyä, niin se oli sitten siinä. Ainahan voi sitten tietysti mieli muuttua ja kun kesä tulee, niin voi olla, että jälleen Tapsa ja Pikkuri se nähdään siellä viivalla, mutta nyt siis tämän kauden viimeinen kilpailu joka tapauksessa. Vauhdikkaasti lähtee myös Pikku-Liisa liikkeelle, mennään yli 40 metrin, sitten mennään yli 50 metrin. Tällä hetkellä johtotulos 70-75, mutta sinne asti ei kyllä ihan päästä tällä vedolla. Vedon mitta 60-53 ja sillä ollaan tässä vaiheessa kakkosena. Ja yleisö on kyllä hyvin Kalajollekin saapunut tähän iltakilpailuun, joka alkoi kello 15, niin hyvin paikalle. Ja Pitkällä sitten Jali Kuusela seurasi vetovuoroon. Edelleen tuo sateen uhka on vahva, niin sen takia täällä pidetään todella kovaa tahtia näissä vedossa. Hirveästi ei siellä odotella, niin pitääkin olla, että saadaan vedettyä kunnolla. Jos se sade tulee, niin sitten kisat äkkiä alkaa olla siinä. Ja 66-47 on vedon mitta, sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Kun vielä 3 kilpailijaa on jäljellä. Ja siinä ratatomarin kanssa käydään jotakin sanavaihtoa vielä sitten pikkulääräpäkkeellä. Juha Reijonen seuraavaksi vetovuoroon. Näin lähtee Reijonenkin liikkeelle. Ainakin hyvällä vauhdilla lähdetään, mennään yli puolen välin siinä ja tällä hetkellä johtotulos siis 70-75 ja sen yli taitaa tuo mennä. Eli näin siinä sitten otetaan johtopaikka 71-23 ja sillä Reijonen menee tässä vaiheessa ykköseksi.
ohi Poltsoropelmin ja seuraavaksi sitten Sebastian Pekkarinen hienosti edellisellä vedolla siis uran ensimmäinen täysvetorikka Pulpul. Nyt sitten nähdään minkälainen on tämä oma pullofetonsa. Ensimmäistä kertaa siis pullofissa mies mukana. Ja siellä 50 metrin kohdalla alkaa pikkasen hidastumaan, mutta vielä tullaan eteenpäin. Ja katsotaan nyt sitten vedon mitta 45-67. Mutta hieno suoritus joka tapauksessa Sebastian Pekkariselta. Tämä antaa miehelle varmaan uskoa sitten jo seuraavaa kautta ajatellen. Ja seuraavaksi sitten Deutschilla Hermannin Ruohomäki. Jos aikoo Hermanni tänään voitto, pitäisi vetää yli tuon 71-23. Ja sieltä lähtee sitten Hermannin Ruohomäki liikkeelle. Ja vauhdikkaasti tuntuu Deutschilta lähtevän. Ja aina kun mies on ollut siis mukana, niin on ollut vähintään tuolla palkintopallilla. Yleensä viimeistä ja vähintään jopa kakkosena. Ja nyt sieltä tulee sitten 72-77 ja sillä viedään tänään sitten voitto tässä kilpailussa, eli tässä päivän tuloksesta. Ja vedon mitta 72-77, eli sillä mennään johtoon. Jaakko Rönkkö, onneksi olkoon, sun hieno Suomen mestaruus. Kiitokset. Minkälainen kesä oli? No aika vaihteleva. Välillä meni ihan hyvin ja sitten vastusti melko lailla, mutta tarkalle meni, mutta tässähän tämä nyt mestaruus tuli sieltä kumminkin. Muutaman pisteen erolla. Niin välillä sanotte kesällä jossakin vaiheessa usko oli jo mennyt, mutta se sieltä nousi äkkiä sitten. Kyllä se yksi hyvä onnistuminen tuli väliin, niin se helpotti kummasti siinä. Ja varmaan kiitoksia koko tiimille. Kyllä, ehdottomasti ja yhteistyökumppaneille, että ilman niitä ei onnistus. Että oli hieno kesä kyllä. Hieno. Onneksi olkoon. Kiitos. Martin Spiek, Sisupower tällä kaudella mukana tässä sarjassa. Mitenkäs kausi on mennyt? No niin, että haasteita tietenkin uudella koneella, mutta eiköhän se pikkuhiljaa nyt paranee. Minkälainen kone tuo Sisupower on? Kerro vähän tietoja. Pienennetty Valtran 6,6-litrainen 6 litraselle ja vakio vaihteisto, mutta kuori, mutta vaihteet on nyt 2 kappaletta vaan tässä ja 1 pakki tietysti. Ennen kilpailu tuolla Varmin luokassa, miten erilaista se on kilpailu nyt sitten tässä luokassa? No onhan se aika erilaista, että just noiden keskipakokytkimen kanssa ja kokonaan tämä ajaminen, että onhan se aika erilaista mun mielestä. Ja tänään kaikki toimii hyvin, niin yritetään parasta ja toivotaan parasta. ja näin lähdetään sitten liikkeelle Sisupowerilla Martin Spiek vetovuoroon. Toivotaan, että tänään Martin saa sitten hienoja vetoja. Vähän vaikeata, niin kuin tuossa oli, kausi on tähän asti ollut ja aina kun siirrytään tietysti uuteen luokkaan ja uuden traktorin kimppuun, niin se ei niin helppoa ole eikä käy kädenkäänteessä, mutta onneksi sitten heillä riittää aikaa kehittää tätä konetta ja on varmasti sitten ensi kaudella vieläkin kovempia. Toivotaan, että tälle kaudelle sitten saadaan hieno päätös tässä ja saadaan oikein kunnon vedot siinä liikkeelle. Näin lähtee Martin Spiek liikkeelle ja nyt näyttää erinomaisen hyvältä. Veto tullaan siellä jo tämän kauden pisiveto on jo tässä vaiheessa. Me näin edelleen matka jatkuu sieltä hienosti eteenpäin. Ja tuleeko tässä jopa täysveto sitten, nimittäin sen verran hienosti siellä tullaan. Erinomainen veto tulee Martin Spiekiltä tähän avaukseen ja kyllä täys Pulpul tulee siinä. Eli erinomainen ja nyt se varmasti sitten antaa sen tuloksen, mitä pitääkin olla, jota on haettu, mutta kauden viimeisessä kisassa vasta saatiin sitten siihen kuntoon ja seuraavaksi sitten Hanipiirillä Tommi Kumpula. Näin siellä Kumpulakin on sitten lähtövalmiina. Kumpulalla vielä EM-kisat tällä kaudella odottaa edessä. Sanoi, että ei vielä ihan tarkkaan tiedä lähteekö sinne, mutta uskoisin, että varmasti mies sinne lähtee. Totta kai tietysti miten kaikki tänään toimii, niin antaa vähän osviittaa siitä, että kannattaako sinne millä tavalla lähteä. Ja ainakin tällä hetkellä näyttää, että veto menee erittäin hyvin ja vauhdikkaasti ja tulee hienosti ja vetää sinne päätyyn asti. Eli tähän tulee toinen Pulpul heti perään ja kyllä nyt voi sanoa, että Tommi voi huolesta lähteä sinne Euroopan mestaruuskilpailuihin sitten mittaamaan vähän tasoa. Näin 2 kilpailijaa käynyt vetämässä, molemmat vetäneet siinä täyden vedon, eli hienosti on menty ja sitten Bisonilla seuraavaksi Timo Naarno omassa vetovuorossaan. Minkälainen on sitten Bisonin veto, se on mielenkiintoista nähdä, kun sitä päästään liikkeelle. Siellä tulee ensin vieressä traktorit pois edestä ja sen jälkeen sitten kaikki on valmista. Päästään hakemaan vauhtia, näin lähtee sitten Bison omaan suoritukseensa. Vielä tehoja haetaan lisää, sen jälkeen nostaan kytkintä ja sitten vaan jalkaa niin sanotusti suoraksi ja mennään kovaa vauhtia eteenpäin. 2 kilpailijaa käynyt, molemmat vetäneet sitten Pulpulille täyden vedon. Ja katsotaan nyt mikä oli mitta Bisonille, siitä tulee myös Pulpul, eli 3. Pulpul tähän luokkaan.
Eli erittäin tiukkaa kisaa käydään ja seuraa sitten Pikkololla Juha Vainionpää. Vainionpää voitti siis tuolla Tyrnävällä viime kisa, sitten meni Härmässä vähän huonommin ja tänään jälleen varmaan mies haluaa sitten hyvän kisan tähän kauden päätökseen Pikkololle. Ja näin lähtee sitten Vainionpää Pikkola liikkeelle. Ja vauhtia on myös Pikkololla heti alusta asti, mennään eturenkaat ilmassa melkein tuonne puoleen väliin. Sen jälkeen vähän korjaavaa liikettä pysytään tuolla radalla ja hieno täyspainoinen veto tulee ja siinä sitten seuraava pulpul. 4 kilpailijaa käynyt vetämässä, kaikki vetäneet tuon täyden veron, eli tiukkaa kisaa tullaan tässä kauden viimeisessä SM-kilpailussa täällä Kalajoella käymään. Sen näyttää jo nämä ensimmäiset vedot. Ja seuraavana sitten Hausurikalla Mari Pirttiniemi, ja nyt on Marilla pienet paineet, nimittäin Jouni kävi edellisessä kilpailussa vetämässä Härmässä kauden avauskilpailu, oli hienosti palkintopallilla silloin 3. Katsotaan mihin sitten Mari Pirttiniemi pystyy tänään Hausurikanilla. Hyvin ainakin päästään liikkeelle. Ja näin siellä sitten Hausurikanikin saa tehot kohdilleen, niin vauhtia kyllä riittää. Ja Mari on semmoinen kuski, joka ei varmasti anna periksi ennen kuin ollaan siellä täydessä mitassa. Ja näin siinä tulee sitten seuraava full, eli kaikki kilpailijat vetävät ensimmäisellä kierroksella full. Näin lähdetään sitten hetken kuluttua tuonne pull-offiin katsomaan, että kuka on sitten vahvin ja kuka ottaa kunniaa täältä Kalajoen kauden viimeistä kilpailusta voiton muodossa. Ja näin on sitten pull-offiin valmista kaikki. Ensimmäisessä Sisupower Martin Speak tulee omaan vetovuoronsa. Veti siis edellisellä kierroksella kauden ensimmäisen täysvedon ja ensimmäisen täysvedon itse asiassa koko Sisupowerille. Eli siitä on sitten hyvä jatkaa ensi kautta kohti. Paljon on töitä tehty ja nyt näyttää siltä, että se kantaa sitten hedelmää, kun kaikki on kunnossa ja päästään vetämään hienoja ja näyttäviä vetoja. Ja näin siellä sitten vauhti on kohdallaan Martinilla. Kilpailee siis ensimmäistä kauttaan tässä sarjassa ja ennen kaikkea Raptorillakin ensimmäinen kauden menossa Sisupoweria vasta tässä sarjassa. Ja veto jää sinne. No on se reilu 80 kuitenkin 81-79 on vedon mitta, eli ihan kelpo suoritus siihen. Ja nyt sitten Honeybeerillä oma vastaus tuohon Sisupowerin vetoon 81-79 on vedon mitta ja nyt sitten Tommi Kumpula laittaa Honeybeerin tehoja ja sen jälkeen päästään sillä liikkeelle. Näin lähtee sitten Tommi Kumpula omaan suoritukseensa. Ja tullaan hienosti ja Kumpula on myös sitten varmistanut tämän luokan Suomen mestaruuden, eli mies tulee ottamaan tässä luokassa Suomen mestaruuden. Vedon mitta 90-11 ja sillä mennään sitten johtoon. Hieno veto Tommi Kumpulalta Honeybeeriltä. Johtopaikka. Ja seuraavaksi sitten Paisonen ja Timo Naarno. Paisonen, joka myös on aina yllätysvalmis, pystyisikö tänään sitten jopa korjaamaan täältä voiton. Näin siellä tehot ensin kohdalleen ja sen jälkeen liikkeelle. Ja nyt näyttää kaikki hyvältä, sen verran savu on tummaa sieltä ja tehot tuolla kohdalla, kun päästään kunnolla liikkeelle. Pientä hakemista siellä on ja nuo totta kai syö aina sitten metriä, kun lähdetään rataa poikittaa vähän menemään. Ja vedon mitta 80-61. Sillä ollaan tässä vaiheessa kolmantena, kun vielä 2 kilpailijaa on tulossa tähän kilpailuun. Heistä ensimmäisenä Mari Pirttiniemi Hausurikanilla. Jos aikoo Mari tässä vaiheessa olla palkintopallinen, pitäisi vetää yli tuon 80-61 ja sen jälkeen on vielä Pikkalokki siellä jäljellä. Eli periaatteessa pitäisi vetää sitten yli 81-79, mikäli aikoo varmistaa tänään palkintopallisia, jos Pikkolo jatkaa yhtä hyvää suorituksen omassa ensimmäisellä kierroksellaan, mutta nyt siis Mari Pirttiniemi Hausurinalla katsotaan mihin se riittää. Hienosti tullaan sieltä eteenpäin. Ja Marikin siellä näyttää, että kyllä palkintopallille kova hinku on. Ja hyvän näköinen veto, nyt odotellaan vain sitten tätä mittaa, mikä on vedon mitta 86-50. Ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että Mari on varmasti tänään palkintopallisoilla, kun 1 kilpailija on enää tulossa sieltä. Juha Vainionpää Pikkololla ja Juha varmasti haluaa tämän kauden viimeisen kilpailun ottaa sitten voiton. Puhuttiin tuo Härmän kisa ei niin hyvin mennyt Pikkololta ja Vainionpäältä ja haluaa varmasti sitten
kauden päättää hienoa voittoon. Katsotaan minkälainen veto sitten tulee. Jos aikoo voittaa, niin pitäisi vetää tuon yli 90-11. Ja nyt näyttää siltä, että vauhdikkaasti sitä tullaan. Ja sanon, että tässä on tämän päivän voittaja, nimittäin sen verran pitkälle sitä tullaan. Tullaan lähelle 100 metriä tuolla vedolla 99-98 ja näin Juha Vainionpää Pikkola ottaa tämän kilpailun voiton. Ja vedon mitta 99-98 näin Vainionpää Pikkola menee tässä kilpailussa. Tommi Kumpula, onneksi olkoon Suomen mestaruus. Kiitoksia paljon. Minkälainen kesä kokonaisuudessa oli? No puoliksi haastava, kun on opeteltu noita uusia renkahia ja sitten se on myös aiheuttanut koneesta lievää tehottomuutta, että on koko ajan koetettu säätää ja nyt siihen nyt ehkä jonkunlainen sävel löytyi tänne, että harmi vaan, että kesä loppuu. Niin mitä nyt talven aikana sitten keksitään uutta ensi kesää ajatella? Kyllä siinä on kovat suunnitelmat ensi kesälle, mitä muutetaan ja tehdään. Että nyt saa onneksi keskittyä vaan moottoriin, että muuten rupeaa koneen ulkona käy olemaan niin kuin omassa mielessä hyvä. Että. Onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Kiitoksia paljon. Ja seuraavaksi mennäänkin sitten Compact Diesel-luokkaan ja tässähän täydenvedon mitta on jälleen sitten tuo 70 metriä ja sen tulee avaamaan Mampolla Jaajo-Ojala. Jukka on välillä itsekin ollut ohjaamissa, mutta näyttää siellä takana seisoo mekanikkona, kun Jaajo siinä tulee sitten avaamaan tämän. Ja katsotaan minkälaisen avauksen Mampo tähän sitten oikein saa. 70 metriä on täydenvedon mitta, sinne asti ei ihan kuitenkaan päästä, mutta ihan kelpo avaus 59-65 on vedon mitta. 59-65. Ja seuraavaksi sitten Arto Mustaniemi Habaderillä. Mustaniemi, joka on jo ennen tätä kilpailua varmistanut tämän luokan Suomen mestaruuden. Eli mies tuli ensimmäistä kautta mukaan ja voittaa heti Suomen mestaruuden, niin siitä on sitten hieno jatkaa uraa eteenpäin. Ja taitaa vetää myös heti ensimmäisellään tähän full pullin, eli vetää tuon yli 70 metrin ja näin myös tekeekin. Eli Arto Mustaniemi näyttää, että hän haluaa edelleenkin olla ykkösenä. Seuraavaksi sitten Jäpädeerillä Jaajo-Ojala, eli Jaajo on käynyt siellä vaihtamassa Jäpädeerin allensa. Mielenkiintoista nähdä, minkälainen Jäpädeerin vauhti nyt jää kyllä tuo heti siihen alkuunsa. Jäpädeerin veto jää 8 metriin. Jotakin siinä sattuu ja olisiko näin, että ei enää nähdä uudelleen sitä. Sitten Eleonorilla Iida Kaikkonen tekee paluu jälleen raoit takaisin. Tuossa syntyi pienokainenkin ja sen jälkeen on sitten pidetty vähän taukoa ja nyt ollaan sitten jälleen mukana viivalla ja katsotaan minkälaisen suorituksen. Mennään kyllä aika rajusti tuonne laitaan, mutta onneksi se pysähtyy siinä kuitenkin. Mutta hieno veto 49.08 näyttävän näköinen veto ainakin oli. Ja näin siinä Iida Kaikkonen ja sitten PN Victorilla Lasse Finnillä. Hienoa, että PN Victorikin on tullut kisoihin mukaan ja saadaan sitten siitä hienoja haastajia kaikille näille muille koneille. Ennen kaikkea saadaan koneita tähän luokkaan lisää, se on kaikista tärkeä siinä. Kyllä siinä Finnilläkin vetää full pullin ja täydenvedon, eli hienosti näyttää Finnilläkin, että silloin kun ollaan kisassa mukana, niin mennään sitten tuonne loppuun asti ja näin mennään sitten pull-offiin 2 kilpailijan voimin. Eli Habaderillä Arto Mustaniemi tulee tämän avaamaan. Nythän sitten täydenvedon mitta on tässä pull-offissa 100 metriä. Ja sitä lähdetään siinä sitten tavoittelemaan. Kaikki on valmista ja näin päästään sitä liikkeelle. Habaderillä siis Arto Mustaniemi hienosti tällä kaudella ensimmäistä kauttaan tuolla ohjaamissa ja tehnyt kyllä vakuuttavaa jälkeä. Siitä tuloksena sitten Suomen mestaruus ja vetää nyt myös sitten full pullin eli täydenvedon. Näyttää siinä, että ei tänään voittoa pikkukummassa minnekään muualle anneta siitä. Ja mielenkiintoista nähdä sitten minkälainen on PN Victorin vastaus tähän hienoon vetoon. Ja siellä onkin sitten PN Victorin ja Lasse Finnillä valmiina. Päästään sitä liikkeelle. Ja näin pientä liikkeelle lähde vaikeuksia, mutta sen jälkeen päästään kunnolla liikkeelle ja hienosti sieltä tulee sitten Finnilläkin pientä hakemista, mutta pystyy pitämään tuon linjan edelleen suorana. Ja kyllä se rattimiestä vähän kaivataan sen verran, se joutuu sitten vääntelemään, kääntelemään ja vetää myös siinä täydenvedolla, eli full pullin. Ja tämän tarkoittaa, että mennään toiseen pull-offiin, eli näin kilpailijat hienosti ensimmäisen pull-offin jälkeen tasoissa, niin jatketaan sitten toiseen
toiseen pull-offiin ja jälleen uskoisin, että tuo lavettiin tehdään hivenen säätö, että saadaan sitten tiukempi tuohon toiseen pull-offiin, että meidän ei loppuirtaa tarvitse tätä luokkaa ajaa, vaan saadaan sitten kunnon ratkaisuja. Luotan lavettitiimiin, että varmasti myös näin saadaan. Ja toisen pull-offin tulee avaamaan sitten Hapaderilla Arto Mustanemi. Katsotaan sitten minkälaiseen suoritukseen Mustanemi pystyy. On varmistanut jo Suomen mestaruuden. Pystyykö ottamaan tästä kauden päätöskilpailusta vielä hienosti voiton. Näin lähdetään sitä liikkeelle. Ja täydenvedon mitta siis edelleen tuo 100 metriä, kun mennään tässä. Ja nyt on sitten kyllä huomattavasti tiukemmalla on säädetty tuossa lavetissa. Mennään sinne reiluun 50 metriin. Vedon mitta 58-87 ja sillä ollaan tässä vaiheessa johtopaikalla. Ja mielenkiintoista nähdä sitten PM Victorin ja Lasse Finnilän tähän vastaus. Minkälaisen vastauksen pystyy Lasse Finnilä tähän antamaan. Näin on kaikki valmista. PM Victorin lähtee sieltä liikkeelle. Ja kaikkiaan mielenkiintoinen luokka tämä Compact Diesel luokka on, niin toivottavasti tähän saadaan ensi kaudella sitten vielä lisää kilpailut, saadaan kunnon kilpailut aikaiseksi. Ja näin sitä PM Victory tulee pikkasen pitemmälle, ehkä menee kun tuo edellinen veto. Katsotaan nyt sitten tulos vielä tarkkaan. Ja kyllä 60-18 näin PM Victorylla Lasse Finnillä ottaa kauden viimeistä kisasta hienon voiton. Ja vedon mitta 60-18. Arto, onneksi olkoon Compact Diesel luokassa hieno Suomen mestaruus. Joo, kiitos paljon. Ensimmäinen kausi ja heti tuli mestaruus. No joo, niin siinä nyt kävi. Mitäs tämä tietää sitä jatkoa ajatellen? No jatko on vähän auki, mutta kyllä tämä purasi niin kovasti tämä harrastus, että tekisi mieli vielä ajaa kyllä. Mutta en ole ihan varma, mutta kyllä haluja olisi kovasti vielä päästä ajamaan. Onneksi olkoon mestaruudesta. Joo, kiitos kovasti. Seuraava luokka on sitten Superflot 4500 ja sen tulee avaamaan sillä Hot Hunterilla Iivo Pitkämäki. Pitkämäki, joka siis kävi Euroopassa kilpailussa, oli siellä hienosti 5. Ja on myös menossa sitten käsittääkseni myös tuonne Euroopan mestaruuskilpailuihin Suomen edustajana. Jos nyt ihan väärin olen ymmärtänyt, että näin ainakin luulisin. Ja kaikki on valmista, sitä päästään sitten hetki liikkeelle. Ja näin lähtee sieltä sitten Pitkämäki omaan suoritukseensa. Ja tullaan tasaisesti eteenpäin, pientä pomppimista siinä, mutta tullaanko sitten päätyyn asti, ainakin näyttää siltä. Onko tuo, no ei täällä ihan kuitenkaan täysveto vielä olla. Sen verran tuo kamerakulma vähän häiritsee, että pitää ottaa siinä sitten tarkkaan mittaa, että mikä se oikein on. Se on 99.28, eli pikkasen siinä jäädään tuosta täydestä vedosta. 99.28. Ja seura sitten Forest Kingillä Mika Kylliäinen. Mika Jaakihan on ajelleet puoliksi tätä kautta. Ja näin siellä sitten Mika Kylliäinen omaan vetovuoroonsa. Se ottaa vielä kunnon tehot ja sen jälkeen päästään sitten liikkeelle. On vahvasti kiinni tuossa Suomen mestaruudessa, mutta ei nuolasta ennen kuin tipahtaa tämä kisa täytyy vielä loppuun selvittää. Sen verran tiukkaa siinä täällä 1,5 pisteellä olla edellä Hot Hunteria, eli siinä käydään tämä taistelu näiden kahden koneen välillä. Ja hienosti siinä Forest Kingillä vetää full pullin. Ja seuraavaksi sitten Koljantti kolmosella Harri Laitamäki. Koljantti, joka myös on ollut erittäin vahvassa kunnossa niissä kisoissa, missä kaikki on hienosti toiminut. Ja toivotaan, että tänään jälleen toimii. Ja hienosti siellä myös Harri lähtee liikkeelle. Vauhtia tuntuu nyt riittävän ja tullaan sieltä kovaa vauhtia. Mennään myös sitten tuonne full pulliin. Näin toinen kilpailija, joka sinne tiensä selvittää. Eli tässäkin luokassa varmasti otetaan sitten tuo pull-offi. Sen varmistaa tämä veto, kun enemmän kuin yksi kilpailija pystyy tuon täyden vedon vetämään. Eli tiukkana käy tämä kilpailu, kun mennään sitten toiselle kierrokselle. Sinne tulee sitten Iivo Pitkämäki Hot Hunter. Nyt on SM-taistelun kannalta erittäin tärkeä veto. Nyt pitäisi olla se onnistunut veto ja pystyä vetämään täysveto, niin silloin ollaan tuossa Suomen mestaruustaistelussa vielä mukana. Näin päästään sitä liikkeelle. Saadaan sitten vauhtia kunnolla alle. Ja sen jälkeen sitten tupsarus kuuluu, eli menikö tuolla nyt sitten turpa ainakin vaikuttaa siltä, en tiedä menikö, mutta joka tapauksessa veto jää sen verran lyhyeksi, että Pitkämäki ei tänään pysty voittamaan tätä kilpailuvedon mittaan 46-48. Eli kahden kilpailijan voimin lähdetään sitten hetken kuluttua tuonne pull-offiin.
Näin on sitten kaikki valmista ja sen tulee avaamaan sitten Koljotti kolmosella Harri Laitamäki. Näin on kaikki valmista ja Laitamäki lähtee sitten omaan kisasuoritukseensa. Mennään siis lipulikkaiden pull-offia ja kauden viimeistä SM-osan kilpailua. Totta kai Koljotti kolmonen haluaa siis voittaa, samoin kuin tietysti Forest Kingkin sen. Nyt on mielenkiintoista nähdä, kumpi on tänään sitten loppujen lopuksi vahvempi. 101,50 on vedon mitta, eli tässä jälleen täyden vedon mitta on tässä pull-offissa sitten tuo 110 metriä. Ja seuraavaksi sitten Forest Kingillä Mika Kylliäinen. Mikä on sitten Mikan vastaus tuohon Koljotin vetoon, Koljotti kolmosen vetoon. Näin sieltä lähtee sitten Forest King liikkeelle. Ja Forest King on kyllä tällä kaudella toiminut erittäin hyvin. Ei ole kyllä ollut koko kaudella mitään ongelmia. Erinen on se hienoa toimintaa ja varmaa toimintaa Forest Kingillä ollut. Ja nyt tullaan myös sinne pitkälle. Ja tässä taitaa sitten olla uusi johtatus kyllä 103.38 ja sillä lähtee sitten tämän kilpailun voitto ja samalla Suomen mestaruus. Mika Kylliäinen, onneksi olkoon tänään voittaja Suomen mestaruus. Joo, hienosti meni. Minkälainen kesä on ollut? Haastava, pieniä kehityshommia, mutta kaiken kaikkiaan mennyt hyvin. Miten tätä nyt sitten juhlitaan? Miten pitkään savitaivaalla on sekas? Kuukauden. Vain kuukauden niin. Kyllä. Mitäs ensi kesällä, onko minkälaisia suunnitelmia? Jukan kanssa kehitellään paljon asioita. Ja äkkiä siellä on painotolla laulut, mitä oli Suomen mestari lippis päässä, kun mennään seuraavaan luokkaan sitten, eli Parmi 6 tonnisiin. Ja sen tulee avaan Gold Kingillä Mika Röttö on tällä kaudella aikaisemmin kerran ollut ohjaamissa. Eetu Noukkalahan suurimman osan on tätä Gold Kingia ajanut, mutta nyt sitten Mika Röttö siellä ohjaamissa. Katsotaan minkälainen teko tähän avaukseen tulee sitten. Vauhdikkaasti ainakin lähdetään liikkeelle. Ja hyvänäköistä on tällä hetkellä veto. Ja tuntuu olevan, että sitten sattuu jotakin siellä reilussa 60 metrissä, eli jotakin pientä ongelmaa. Siellä tulee vedon mitta 64,88. Toivotaan, ettei mitään niin isoa, että pystyisi tulemaan sitten vielä seuraavakin kierrokselle. Ja seuraavana sitten Fordilla Mika Lahti, Vuokatin mies. Taitaa Mikallekin olla kauden toinen kilpailu vasta, eli ei hirveästi nyt kisaa ole tehnyt käymään. Ja toivotaan, että ensi kauden mies sitten pääsi enemmänkin lisää, kun nyt nähdään minkälainen on sitten Lahden suoritus tähän avaukseen. Ainakin hyvin sieltä päästään liikkeelle. Tullaan erinomaisen kovaa vauhtia ja mennään se yli 70 metrin, mennään yli 80 metrin, mennään yli 90 metrin ja sitten lähdetään full pull. Ja kyllä siinä tulee sitten full pull ja se on Mika Lahden ensimmäinen täysveto Raptor Pullin urallaan. Eli vetää hienosti siinä full pullin ja erinomainen on tuo suoritus. Toivottavasti tämä Mikan sitten innostaa oikein kunnolla tulemaan seuraaviin kisoihin mukaan. Ja seuraavana sitten Pikkumustalla Heikki Ritakasari omassa vetovuorossaan. Näin lähtee sitä Pikkumusta liikkeelle. Ja Pikkumustallakin vauhti tuttu, kyllä sen sen verran kova olemaan, että tuosta varmasti hyvä lopputulema tulee. Ja sieltä tullaan kyllä vauhdikkaasti ja mennään myös täyteen vetoon asti. Eli siinä tulee sitten seuraava full pull. Hienoja vetoja kyllä nähdään nyt. Eli sen verran nämä koneet on hyvin viritetty ja seuraavaksi sitten Isaac Egeli tahti on tänään kova. Sateen uhka painaa entistä enemmän päälle ja sitä mukaan totta kai sitten halutaan vetää nämä kilpailut nopeasti läpi, että tuo vesisade ei tule sitten sotkemaan ja ratkaisemaan mitään mestaruuksia tai muitakaan vetoja, on päästä sieltä mahdollisimman hyvillä suorituksilla niin sanotusti kuivin jaloin sitten vetämään tämän kilpailun loppuun asti. Fordilla Isaac Ed omalla melkein kotiradallaan sitten vetovuorossa ja taitaa myös meille kotirata ollakin, kun tarkemmin ajatellaan. Ja sieltä tullaan sitten pieniä ongelmia. Meinaa olla, että pysytään radalla, mutta pysyy kuitenkin 94,30 on vedon mitta. Ja sen jälkeen vaan sieltä ketjut irti ja sitten valmistetaan toisen kerrassa vetoa, kun Lauri Penttinen sitten Vitnin kakkosella on omassa vetovuorossaan. Ja näin Penttinen, joka nyt sitten on myös aika varmasti jo varmistellut Suomen mestaruuden, totta kai varmistus siihen puuttuu, eli tänäänkin pitää hyviä vetoja tulla siinä. Katsotaan nyt sitten, miten Penttinen onnistuu. Penttinenkin siis ensimmäistä kautta vasta Pullingin parissa ja heti Suomen mestaruudessa kiinni ja hyvin todennäköisesti myös vie Suomen mestaruuden. Ja nyt näyttää Vitnikin, että kyllä siellä kovaa vauhtia mennään ja mennään päätyyn asti ja siitä tulee sitten seuraava täysveto, eli full pull, se on jo 3. tähän luokkaan. Eli tiukkaa on kyllä taistelu, siitä ei pääse minnekään. Kilpailusta toiseen
Ja se on ollut totta kai hyvä näitä yleisö tuot katsomaan, kun seuraa sitten Case Powerilla Mika Ollikainen vetovuoroon. Siilijärven mies, joka kans ensimmäistä kauttaan tällä kaudella sitten kilpailee ja toivottavasti ei viimeistä, vaan jatkaa myös sitten ensi kaudella. Sehän on tärkeää, että pullingissa on tarpeeksi vetäjää, saadaan kunnon ja näyttäviä kilpailuita. Niitähän yleisö on tullut katsomaan. Ja näin siellä Ollikainenkin näyttää, että kyllä tässä Case Powerkin liikkuu erinomaisen hyvin. Tullaan sinne jo yli 80 metriin. Vetää siinä hienosti kuitenkin. Erinomainen veto 84-10 on vedon mitta. Ja sitten vaan valmistumaan toiselle kierrokselle, kun seuraavaksi sitten otetaan Viatilla siellä Asko Kauppinen. Asko tulee sitten vetovuoroon jälleen. Asko vetää tässä 6 tonnisissa yleensä sitten joko tytärpoika tai välillä myös vannokin on tuolla isossa 10 tonnisten luokassa ollut vetämässä. Tänään taitaa 10 tonnissa olla sitten Tero Vuoro, mutta nyt siis Asko Kauppinen on tuolla ohjaamissa ja näin, että Asko lähtee myös oman suoritukseen. Vauhdikkaasti tulee myös Viatti, tuleeko sitten tuonne Pulpulliin asti. Ei täällä ihan tällä kertaa ainakaan ensimmäisellä kierroksella vauhti siihen riittää. Vedonmitta 89-95. 89-95 oli vedon mitta. Ja ensimmäisen kierroksen tulee päättämään sitten New Hollandilla Joona Levä. Minkälainen on sitten Joonan suoritus tähän? Sieltä ainakin Levä lähtee liikkeelle. Tunteva mies lähtee vauhdikkaasti liikkeelle tuolla New Hollandilla. On tällä kaudella vahvasti kiinni tuossa SM-hopeassa ainakin. Jos ei jopa SM-kullassakin, mutta kultaan ei tarvitse kuitenkaan ihan mahdollista tänä vuonna olla. Mutta hienosti siinä tulee täysveto myös Levältä ja Full ja näin selvittää tiensä tuonne pull-offiin. Eli ainakin 4 kilpailijaa sinne tiensä on nyt sitten selvittynyt ensimmäisellä kierroksella. Ja näin mennään sitten pull-offiin, enempää ei tullut toisella kierroksella siihen, eli 4 kilpailijaa voi mennään ja Mika Lahti tulee avaamaan sitten uransa ensimmäisen pull-offin. Mies veti ensimmäisen full-pullin ja nyt sitten ensimmäisessä pull-offissaan urallaan. Ja jospa tämä Vuokatin kaveri nyt sitten innostus tästä ja kiertäisi ensi kaudella kaikki traktoripullingin kisat mukana ja oli sitten haastamassa näitä muita kuljettajia tässä luokassa. Näin siellä Ford lähtee liikkeelle. Mennään yli 40 metrin, siinä mennään yli 50kin. Ja Lavitissa paino siirtyy uhkaavasti eteen, niin kovin pitkälle siitä ei enää eteenpäin mennä. Vedon mitta 83-97. 83-97 siinä siis Lahden tulos, mitä muut lähtevät sitten tavoittelemaan. Ja seuraa sitten Pikkumustalla Heikki Ritakasari omaan vetovuoronsa. 83-96 on tällä hetkellä johtotulos ja sitä lähtee sitten Ritakasari tavoittelemaan. Vauhti on ainakin hyvä, kun sitä tullaan ja tullaan todella vauhdikkaasti. Näin siellä Ritakasari näyttää, että mennään päätyyn asti, mihin asti sitten riittää. Tullaan kuitenkin hienosti sinne yli 90 metrin. 97-51 on tällä hetkellä johtotulos. Ja se on kyllä jo kova tulos tähän pull-offiin. Ja seuraavana sitten Joona Levä tulee sitä haastamaan. Joona Levä seuraavana sitten vetovuorossa. Näin Levä hakee siellä tehoja ensin New Hollandiin ja sen jälkeen päästään liikkeelle. Ja täyden veromittahan tässä pull-offissa edelleen se 110 metriä jälleen täällä Kalajoella. Eli mittaan riittää sen verran tuolla radassa, että pystytään turvallisesti vetämään. Ja sieltä tulee sitten Levän mitta seuraavaksi meille ja New Hollandin. Se on 94-20. Ja sillä ollaan tässä vaiheessa kakkosena. Ja näin sitten Lauri Penttinen Vittin kakkosella tulee päättämään tämän pull-offin johtotulos tällä hetkellä Pikkumustan. 97-51 sitä lähtee sitten Penttinen tavoittelemaan. Ja vauhdikkaasti sitten Jyväskylän mies lähteekin liikkeelle. Suomen mestaruus on jo taskussa, mutta tuleeko tästä sitten vielä tämän kilpailun voitto? Ei taida ihan voittoon asti riittää. Ei, 93-62 on vedomitta. Näin siis Pikkumustalla Heikki Ritakasari vie tämän kisan voiton. Lauri Penttinen Vitni kakkosella Suomen mestaruus, onneksi olkoon. Kiitos tosi paljon. Minkälainen kesä oli? Kiireinen kesä, että yrittäjänä olla ja sitten katsoo pullinkin aikaa, mutta vähän niin kuin kesäloma meni tässä pullinkin hommassa. Että. Uskoisitko, että näin hyvää menestystä tulee silloin, kun lähdettiin kautta liikkeelle? No en ihan niin kuin suoranaisesti, mutta sitten poikien kannustuksella niin vähän sanoin, että kyllä se rattimiehiä oot. Että.
Miten tästä innostus jatkuu, eli ensi vuonna nähdään mies viivalla niinkö? Kyllä myös ne Green-tiimin pojat ottaa mut tiimiin taas ajaa, niin kyllä me tapellaan Suomen mestaruudessa taas ensi vuonnakin. Että. Niin, eli sun pitää lähteä nyt sitten rahapinkkaa vähän kasvattamaan, että pääset tiimiin niinkö? No joo, ja katsellaan, että jos saa sponsoreita nyt tällä meritillä, että on Suomen mestari 6-tonnisissa, niin Onneksi olkoon vielä mestaruudesta. kiitos Tripoli. Ja seuraavaksi mennäänkin sitten Modified-luokkaan ja sen tulee avaamaan Helmi-Orvokilla Tero Äyräväinen. Kaikki on valmista ja näin siellä sitten Tero pääsee hetken kuluttua liikkeelle. Nää lähtee sitten Helmaria lähtee tuttuun tapaan vauhdikkaasti liikkeelle. On tämä luokan hallitsija Suomen mestari ja on kyllä vahvaa kautta tälläkin kaudella vetänyt ja jälleen näytös siitä, että siellä kaikki toimii hienosti. Tullaan sinne täyteenvetoon saakka, eli Helmi-Orvokki avaa tämän luokan hienosti full-pullilla, eli täydellä vedolla. Siinä on sitten kaikilla muille kilpailuille haasteita tähän kisaan. Ja seuraavana sitten Big Pantheralla Juha Huohvanainen. Joensuun mies, toivotaan, että kaikki toimii siellä hyvin ja edelleen tuo sateen uhkaisen kuvaan lähemmäksi siirtyy. Toivotaan, että saadaan nämä kisat vietyä loppuun asti kuivissa olosuhteissa. Näin siellä Huohvanaisella tuntuu vähän olevan ohjauksia, vetää sieltä radan ulkopuolelle ja näin tuo veto on hylätty. Se menee nytten sivuviivojen yli ja siellä jo vähän radallakin olevat avustajat menevät hypätä vähän sivuun siellä. Ja seuraavana sitten kätyrillä Oskari Kurki vetovuoroon. Näin lähtee sitten hetken kuluttua kätyri liikkeelle. Näin saadaan pito renkaaseen kohdalla. Ensin näyttää, että pyörii siellä takarenkaan paikallaan, mutta sen jälkeen saadaan pitoa ja päästään sitten myös vauhdikkaasti liikkeelle. Pientä hakemista siinä tuntuu Oskarikin olevan, mutta hienosti mies hallitsee tuon kätyrin siinä. Ja veto tulee, onko se sitten täysveto, odotellaan Tomitta, kyllä se on, eli näin siitä tulee sitten täysveto myös kätyrille, eli full pull, ja on tämän kisan voittotaistelun mukana, ja seuraavaksi sitten Tatjanalla Tero Äyräväinen omassa vetovuorossaan. Näin sieltä sitten Tero myös lähtee liikkeelle. Ja jälleen tuleeko tässä isäpoikataistelu vai pystyykö siellä sitten vielä Ossi Mannilänkin fingerringillä haastamaan. Sieltä tullaan kuitenkin hienosti ja tullaanko sitten täyteen vetoon asti. Kuvakulma on semmoinen, että nyt täytyy odottaa. Ei ihan 95-70 on tuo vedon mitta. 95-70. Ja näin sitten fingeringillä Ossi Mannila. Ossi, joka tällä kaudella ei ole kaikkia kilpailta ajellut ja Ossikin sanoi, että fingerikin olisi myynnissä. Eli jos siellä joku on kiinnostunut, sen jälkeen vaan Ossille sitten soittamaan ja kyselemään fingeringin hintaa ja mahdollista kaupan tekoa. Näin sieltä Ossi lähtee liikkeelle pientä pomppimistaan aluksi. Pystyykö siinä tasaamaan sitten? Nyt näyttää olevan vähän pomppimista ja siihen sitten matkan teko loppuukin. Ei saanut vetoa missään vaiheessa hallintaa. 58-61 oli tuo vedon mitta. Ja näin mennään sitten pull-offiin enempiä kilpailta. Sinne tullut 2 kilpailijan voimin mennään tätä pull-offia. Kätyrillä Oskari Kurki haastaa jälleen sitten isänsä tänään niin Tero Äyräväisen, joka tulee Helmi-Orvokilla. Kumpi pystyy tänään sitten voiton viemään. Edessä kilpailussaan oltiin samassa tilanteessa. Ja silloin Oskari otti hienosti voiton tasolla Tatjanalaa silloin. Teron alla tänään siis Helmi-Orvokki ja sieltä tullaan hienosti eteenpäin. Oskarin näyttää, että tänään taistellaan myös voitosta täydenvedon mitta siis 110 metriä. Ja kätyrin vedon mitta saadaan myös siitä 99-95. 99-95 on tuo vedon mitta. Ja hetken kuluttua sitten Helmi-Orvokilla Tero Äyräväinen tulee vastaamaan. Helmi-Orvokki on kyllä ollut tällä kaudella niin kovassa kunnossa, että jos pitäisi veikata, niin kyllä ehkä tässä vaiheessa laittaisi sitten Roboni likoon Helmi-Orvokin puolesta, koska sen verran vakuuttavasti Helmi-Orvokki on aina esiintynyt näissä paikoissa, kun on ollut paikka sitten ottaa se voitto. Ja näin lähtee sitten Helmari liikkeelle ja vauhti tuntuu olevan myös erinomaisen hyvä. 99-95 on tällä hetkellä johtotulos. Ja kyllä siinä Helmi-Orvokki menee sitten yli tuon 100 metrin ja ottaa tämän kilpailuvoiton. Kyllä se on full pull, eli siinä mennään yli tuon 110 metriä, eli hienosti Helmi-Orvokilla Tero Äyräväinen tämän päivän kilpailun ykkönen. Ja näin, Helmi-Orvokilla Tero Äyräväinen vetää siihen tupla full pullin, eli vetää tässäkin sitten täydenvedon.
Tero Eräväinen kausi on SM-kisojen osalta ohi. Minkälainen kausi oli? No ihan hyvä. Alkukaudesta vähän Elmiarokin pätkiä tökki, mutta kyllä se rupesi sitten pelaamaan hienosti ja voittohan sieltä tuli. Niin, Suomen mestaruus jälleen kerran. Joo, kyllä näköjään tuli näin. Mutta enemmän kyllä saisi olla kilpailijoita mukana, että se oli vähän huonoa. Mitäs ensi kautta ajatellen, minkälaisia suunnitelmia? No en ole niin pitkälle vielä miettinyt, mutta eiköhän me jatketa taas samaa rataa, että 3 koneella mennään ja 2 kuskilla. Ja sillä, että kiitoksia tiimille, että jaksaa olla mukana. Ja näin mennään seuraavaan luokkaan, eli kuormatolokkaan 6700, ja siellä on tänään 2 kilpailijaa, heistä ensimmäisellä backpulletilla Mika Karjalainen vetovuoroon. Ja toivotaan todellakin, että tähän ensi kaudelle sitten saadaan kaikki tällä kaudella rikki menneet koneet ja lisääkin sitten tätä kuorma-autoja lisää, että saataisiin sieltä sitten hieno luokka ensi kaudelle aikaiseksi. Ja näin päästään liikkeelle, mutta nyt on kyllä ongelmia. Veto jää aikaan lyhyeksi, nimittäin siinä jotakin isompaa sattuu ja 19.42 on tuo vedon mitta. Ja hyvin todennäköisesti sieltä taitaa tulla öljytkin alle, kunhan sieltä tulee, että voi olla, että tämän päivän vedot oli sitten siinä. Vai onko tuo vettä, mutta joka tapauksessa näyttää nyt siltä ja hinaa, se tarvitaan. Ja seuraa sitten Mikko Kaanele ja Emilia Rautiainen vetovuoroon. Emilia, joka on kyllä näyttänyt loppukaudesta ja muuten koko kauden, niin tässä silloin kun kisoja vaan vedetään, niin tämä nainen ja auto täytyy tarkasti ottaa. On nimittäin niin kovassa iskussa ollut ja jälleen näyttävää vetoa sieltä tullaan erinomaisen hienosti ja mennään kovaa vauhtia. Meitä pomppimistakin siellä on. Ja odotetaan vielä sitten mitta 96. 75 on vedon mitta 96-75 ja näin Emilia Rautiainen ottaa tässä luokassa kauden viimeisessä kilpailussa voiton. Ja 2 luokkaa vielä jäljellä, ensin varmi 10-tonnisiin ja yleisö viihtyy hyvin täällä paikalla, jaksaa seurata näitä kilpailuita, mikä siinä kun keli on tällä hetkellä vielä ainakin erinomaisen hyvä, niin se Erik Wester tulee avaamaan tämän ison 10-tonnisten varmiluokan. Ja sen jälkeen vielä sitten iso kuorma-autoluokka, siinä on sitten tämän päivän SM-luokat vielä mitkä jäljellä on ja edelleenkin tuo vesisade onneksi kiertää, ei vielä ole tullut päälle, mutta edelleen on pilvet ovat aika uhkaavia, toivotaan, että tässä kuivin nahoin sitten selvitään niin sanotusti kisasta loppuun asti. Innis Erik Wester, Pietarsaaren mies siinä. Myös kotiradallaan näyttää, että näin hienosti siinä mennään eteenpäin. Ja tullaan sinne. Odotellaan vielä tarkka mitta siitä. Eli vedon mitta 95-32, eli ihan hieno veto tulee. 95-32. Ja sen jälkeen sitten Pikkumustalla Tuomas Sätti hallitseva Suomen mestari vielä tämän kilpailun ajan. Seuraavaksi mestaruus sitten siirtyy jälleen tuttuun osoitteeseen, eli Leo Peraholle. Peraho, joka siis tämän kauden kaikki kilpailut on voittanut, nyt vaan jännitän, että ottaako vielä voiton tästä viimeisestäkin kilpailusta. Näin lähtee sieltä sitten Tuomas Sätti liikkeelle. Ja Tuomas Sättikin tulee vaihdottomuus puoleen väliin Pikkumustalla, sen jälkeen matkat kun eteenpäin mennään yli 70 metrin ja ei tarvitakaan mennä 70 metrin, 63-59 on tuo vedon mitta. Eli silloin ollaan tässä vaiheessa kakkosena, kun sitten Leo Peräos on viidellä. Seuraavaksi vetovuoroon Leo, jolla on mestaruuksia, on yli 15 jo tässä luokassa. Viime kauden päätteeksi jäi sitten vähän yllättäen SM-hopealle ja tälle kaudelle se on sitten tuonut lisää tekemisen tarmoa ja kaikki osakilpailut ovat tähän mennessä voitettu ja yhtään tappiota mies ei ole tällä kaudella kärsinyt tässä luokassa, eli vahvaa tekeminen on ollut sekä Sondirilla että Leo Peräholla. Ja jälleen taidetaan tulla sitten tuonne täyteen vetoon asti. Kyllä siinä tullaan, eli hienosti Sondirilla ja Leo Peräho vetää myös full pullin. Erinomainen suoritus tulee siihen. Ja yleensä antaa myös sinne aplodit niin kuin kuuluukin. Ja seuraavana sitten Fiatilla Tero Kauppinen. Asko Kauppinen kävi jo aikaisemmin omassa suorituksessaan 6-tonnisissa ja tässä 10-tonnissa aina perheenjäsen vaihtuu, kuka siellä ajaa sitten. Ja nyt on sitten Teron vuoro. Katsotaan minkälaiseen vetoon siinä Tero pystyy. Tasaisesti lähdetään liikkeelle, mennään siinä yli 50 metrin. Näin ja edelleen matka jatkuu eteenpäin. Ja yleensä on kyllä kiitettävästi paikalla, vaikka kisat on kestäneet jo reippaasti yli 4 tuntia, niin siitä huolimatta
Ihmiset jaksavat kannustaa. 77.33 on vedon mitta. Tero Kauppisen ja Viatin. Ja seuraavana sitten Volvolla Antti Niinimaa Volvo PM2654. Niinimaa omaan vetovuoroonsa kuuluu tuohon. Totta kai samaan talliin, missä nämä muutkin loimaalaiset, eli sillä tavalla hienosti on pystynyt sitten näyttämään noita taitoja, ja sieltä taidetaan tulla alle 70 metrin, kun tarkemmin katsellaan tuota mittaa, eli kyllä 63.22. Ja yksi full pull tähän ensimmäisen kierros, sitten mennään kakkoskierrokselle. Ja siellä sitten Iser Vester tulee ensimmäisenä vetovuoroon. Ensimmäisellä kierroksella 95.32, eli siihen tarvitsisi vajaa 5 metriä lisää, niin silloin oltaisiin sitten tuolla täydessä vedossa ja full pullissa. Ja näin siellä Iser Vesterkin, joka on aina hymyilevä mies tuolla traktorin ratissa, näyttää sieltä. Nyt nautitaan, kun vedetään kauden viimeistä SM-osakilpailua ja vedetään sitten myös mahdollisimman pitkälle. 80 rajaus siinä ohi, sitten mennään yli 90 metrin ja lähestyy tuo 100 metrin raja, mutta ei taideta ihan sinne asti kuitenkaan päästä. Ja itse asiassa kun tarkemmin katsotaan, niin ollaan vähän kauempana, kun kameran kulma vähän heittää. 81.19 on tuo vedon mitta. Näissä aina vähän selostakin mennä sekaisin, kun katsoo vähän väärästä kuvakulmasta tuota. Ja seuraavaksi sitten Tuomas Ätti Pikkumustalla ensimmäisellä 63 metriä, vähän reiluja. Siihen ei varmasti Tuomas ollut kovin tyytyväinen, vaan haluaa nyt sitten tällä toisella kierroksella parantaa ja ennen kaikkea vetää tuon täydenvedon, että pystyisi vielä haastamaan Leo Perää on sitten tässä kauden viimeisessä SM-osakilpailussa. Ainakin tällä hetkellä hienosti näyttää tuo veto olevan hallussa, tullaan siellä eteenpäin. Ja nyt sitten odotellaan vaan jännittyneen, mikä on tuo veromitta 98.97, eli ei ihan päästä tuonne täyteen vetoon, mutta ei jäädä kyllä kuin reilu metri siitä. Ja seuraavana sitten Viatilla siellä Tero Kauppinen ensimmäisellä 77.33. Ja siellä sitten Tero pääsee omaan suoritukseensa. Rauhallisesti lähtee Tero tällä kertaa liikkeelle. Olisi siellä vähän isommalla vaihteella nyt sitten liikkeellä, kun sen jälkeen sitten päästään kunnolla vauhtiin. Ja nyt tuo veto jää kyllä aika lyhyeksi, toivotaan, että mitään rikkoja siellä ei tule. 41.61 on vedon mitta. Savua sieltä tulee vahvasta, taitaa olla vähän höyryä, mikä tuo tulee, ei savua vaan höyryä sieltä. Ja seuraavaksi sitten Volvolla Antti Niinimaa. Niinimaa siis kuuluu tuohon Peräahon tiimiin ensimmäisellä. Ei vielä täyttä vetoa, pystyykö nyt toisella sitten 63.22 oli ensimmäisen kierroksen vedon mitta ja katsotaan minkälainen on sitten tämä toisen kierroksen veto. Siellä mennään yli puolen väliin jo, näin matka jatkuu edelleenkin eteenpäin. Ei kuitenkaan päästä tuonne päätyyn asti, vaan vedon mitta on 71.99, eli näin tänään ykkösenä sitten Leo Perä ja tekee kyllä historiaa, voittaa kaikki SM-osakilpailut tälle kaudelle ja samalla Suomen mestaruuden. Leo Perä on jälleen takaisin mestaruuskantaa. Kyllä siltä näyttää, joo. Kausi oli aika mykistävä, kaikki kisat voitit. Niin, kyllä nyt osuu kaikki nappiin ja hyvin. Ja radat oli kans tänä vuonna oli hyviä, niin kuin sopii mun koneelle hyvin. Mitäs ensi kautta ajatellen, keksitäänkö jotakin uutta vai riittääkö nuo? Ei ole mietitty vielä niin pitkälle ihan. Mutta jos ei mitään uutta, niin tällä mennään sitten ainakin. Onneksi olkoon voitos. Kiitos. Ja näin mennään sitten päivän ja samalla kauden viimeiseen SM-luokkaan, eli mennään kuorma-auton 8-tonnisiin. Ja Mikko Rautiainen tulee avaamaan sen pikkukaania 2.0 ja samalla vesisadetta jo alkoi tulemaan täällä, eli toivottavasti saadaan nämä SM-luokat juuri vietyä sillä, että ne ei sotke hirveästi vettä ja nyt kyllä käy jotakin siellä pikkukaanialla. Hajottaako Mikko itse tämän rakentamansa pelin siellä, kun Valtteri oli ohjaamissa. Kyllä se ei liiku sitä minnekään ja nyt näyttää siltä, että todennäköisesti ei pääsekään siitä minnekään enää. Odotellaan nyt vielä, näin siinä käy, ei pääse minnekään, otetaan sitten Harrikaanialla Harrimainen seuraavaksi liikkeelle ja pieni sade on koko ajan päällä, mutta onneksi ollaan viimeisessä SM-luokassa, eli sillä tavalla tuohon rataan ei mitään muutoksia varmasti ehdi tulemaan näiden muutaman vedon aikana. Ja näin siellä sitten Harrimainen lähtee Harrikaanilla liikkeelle.
Ja kauden viimeisiä vetoja siis nähdään SM-luokissa tälle kaudelle. 24.13 on vedon mitta. Ja seuraavaksi sieltä sitten pitäisi tulla jo Harald Hirmonenkin tuonne ja näin siellä onkin sitten Jyrki Mäntynen. Omassa vetovuorossaan on varmistanut tämän luokan Suomen mestaruuden jo. Ja onko se nyt sitten 6. vai 7. mestaruus miehellekin peräkkäin tässä luokassa ja tietysti kuorma-autolla, eli hienoa työtä on tehty. Ja edelleen näyttää siltä, että Harald Hirmosen kuva vahvistuu ja nyt siellä sitten tulee oikein kunnon näyttävä veto täys Vulpuliiseen. Siinä näyttää siltä, olisi menty vaikka kuinka pitkälle tuonne vasta rinteeseenkin. Ja tänään varmaan kaikki haluaa voittaa siellä. Sitten poika käy heristämässä vähän sormea isälle, että vedit vähän liian pitkälle. Kun seuraavaksi sitten Matti Herlevi tulee Volvo Titanilla vetovuoroon. Ja Masahan ei halua tätä kotikisaa hävitä, senhän kaikki varmasti tietävät. Eli tulee varmaan laittamaan kaikkensa siihen peliin, että pystyy tänään sitten Harald Hirmusen kampeamaan tuolta ykköspaikalta. Ja näin lähtee sieltä sitten Matti Herlevi liikkeen tuttuun tapaan Volvo Titan erittäin näyttävästi keulailmassa tullaan sieltä eteenpäin, mennään yli puolen välin. Ja matka jatkuu edelleenkin. Ja nyt tullaan jälleen näyttävää vetoa siellä oikein kunnolla. Ja Matti yrittää laittaa vielä paremmaksi siinä, kun Harald Hirmusen Jyrki Mäntynen. Ja hienosti vetää siinä täydenvedon, eli full pullin. Ja toivottavasti mitään rikkoa ei tuonne tule, nimittäin kyllä se vähän ehkä jotakin voi sattua sinne, tai en tiedä. Ainakin pääsi kyllä perettä, ehkä se oli vaan sitten höyryä, mitä sieltä tuli. Ja näin sitten Pekka Herlevi Pekka Kaanila. Pekkakin haluaa varmasti myös hyvän kisan tähän kauden päätökseen. Minkälainen on sitten Pekan ensimmäisen kerroksen veto, sen näyttää nämä seuraavat hetket tässä. Ensin tehot kohdalle ja sen jälkeen siellä liikkeelle. Yleisö jännittää myös, että miten pitkälle Pekka Kaania ja Pekka Herlevi pystyvät tässä vetämään. Hienosti tulee myös sieltä Pekka Kaania. Erinomaisen hienoa vetoa, mutta nyt sitten matkanteko loppuu. Toivottavasti ei mitään vakavempaa satu. Savut ainakin pöllähtää sitä kunnolla ja se oli hylkäys. Ilmeisesti olisiko mennyt sitten tuota radan sivulta. Nyt en kyllä tuota tilanteen tarkkaan nähnyt, mutta joka tapauksessa tämä hylkäys tulee. Tarkoittaa yleensä, että mennään tuon radan sivureudan yli ja nyt mennään sitten kakkoskierrokselle. 2 täyttä vetoa tuli tuolla ensimmäiseen kierrokselle ja nyt siihen on vielä 2 mahdollisuus ensimmäisenä. Sitä tulee yrittämään Harri Kaanialla. Ja Mikko Kaania lähti suoraan siitä varikolle, kun se Mikko taisi käydä sitten rakentajana särkemässä sen tuohon lähtöviivalle. Siinä pääsi sitten poika ja tytär vähän kuittelemaan, isälle särit sitten sen, mutta ei siitä sen enempää. Mennään tähän Harri Kaanian toisen kierroksen vetoon. Ja mikä on sitten mittaista, odotellaan 76-83, sillä ei tänään voitosta taistella eikä päästä tuonne pull-offiin. Ja vielä tulee sitten Pekka Herlevi. Pekka Kaanialla omaan vetovuorossa 2 kilpailijan tiensä selvittänyt tuonne pull-offiin. Ja nyt siellä Pekkakin sitten hakee tehojaan, katsotaan miten siellä päästään liikkeelle. Tehot ensin kohdalle ja sen jälkeen sitten nostetaan kytkintä ja laitetaan kaasua lisää ja näin päästään sitten liikkeelle. Sieltä tullaan kuitenkin eteenpäin, mutta jotakin pieniä ongelmia se tuntuu olemaan. Vähän tulee leskekin tulee sieltä piipusta ja näistä ylöstykkää 59-83 on tuo vedon mitta. Eli ei Pekkakaan tänään kotikilpailun voitosta taistele. Ja samalla mennään sitten pull-offiin ja ikävä kyllä Volvo Titan ei pääse tulemaan ollenkaan, joku pieni vikaisen tuli ja ei pysty sitten kilpailemaan. Eli Jyrki Mäntynen on sitten yksinään tässä pull-offissa. Haluaa totta kai kauden päättää sitten näyttävästi. Tuleeko tästä sitten vielä täysveto tähän loppuun? Täydenvedon mitta siis on tässä pull-offissa 110 metriä ja sitä lähtee siinä sitten varmasti myös Jyrki Mäntynen Harald Hirmusella yrittämään. Jälleen vahvan näköistä tekemistä Harald Hirmuseltakin. Tämä on kyllä hienon näköistä, on nimittäin sen verran. Kyllä hieno kuorma-auto ja hieno kuljettaja ja hieno tiimikin siinä. Ja näin sieltä sitten veto 88-13 varmistaa tämän kilpailun voiton ja myös jälleen kerran sitten Suomen mestaruuden. Näin on Raptor Pullin kausi saatu päätökseen täällä Kalajoella. Hieno kausi kaiken kaikkiaan, oli vähän sadesaittaista tässä viimeisessä kilpailussa, mutta siitäkin huolimatta saatiin uudet mestarit. Tästä on hyvä jatkaa ensi kauteen. Oikein paljon kiitoksia tästä kaudesta ja nähdään jälleen ensi kaudella.